Terve! Täällä taas! Jos ootte kattonut mun eka videon, niin se oli sitä luovaa, mä esitin sitä kartanoa. Joo. Nyt mä ajattelin, että mä alan tekee sitä selviytymistä, opastan teitä, joten aletaanpa hakkaamalla puuta. Mulla tuli ihan hyvä tämmönen kohta, mihin mä synnyin, kun tässä on tommonen jyrkänne, tai luola itse asiassa. Niin saa mentyä sinne sit seikkaille, kun tulee tylsää. Mut tässä jaksossa mä ajattelin vaan opettaa, miten päästään niinku joku, et miten päästään johonkin suojapaikkaan, miten sä pääset turvaa kaikilta hirviöiltä, kun yöllähän täällä sit alkaa tulemaan näitä hirviöitä. Ja ne kaikki hirviöt haluu tietenkin tappaa tätä tyyppiä. Joo. Eikö se oo siinä? Ois hetkonen. Vai ihan helpoksi ton, kun mä aloitin peacefulilla. Ja vaan muodon vuoksi. Noin. Saatiin puuhakku. Sitten aletaan tutkimaan. Hiiltä löytyy. Hakataan vähän hiiltä. Eli tätä hiiltä sit tarvii, jos haluu tehdä soihtui. Ne on ihan... Yleensä kannattaa hakkaa hiiltä, jos vaan näkee. Se on aika tarpeellinen. Sitten sitä tarvii kans, jos sä haluat tehdä ruokaa tai jotain tollasta sulattaa. Se on ehkä yleisin toi, mitä löytää luolasta. Mä en nyt vitti kauhean syvällä mennä seikkailemaan tähän luolaan. Vielä. Sitten vasta näissä seuraavissa jaksoissa. Mä muuten jo etukäteen pahoittelen tätä yskää. Ollut vähän kauan sitä. Tän takia. Noin. No. Tehdään tästä reitti takas meidän. Tuolla, noin. Nyt kun te saitte kiveä, mukulakiveä, joo. Niin, siitä voidaan kans tehdä hakkuu, niin se on parempi. Ton puuhakkuun, niin voi heittää pois, tai sit se voi käyttää loppuun. Ja nyt mä hakkaan ironia, rautaa siis. Täällä on... No, kato. Homma mulla hyvä alku. En mä taida tonne mennä vielä. Mä nyt vaan näytän sen, että pääsette turvapaikkaan.
paikkaan. Eli... Joo. Löytyi heti hyvä paikka. Joo. Joo, tässä vähän tämmönen pieni alkukommellus kävi. Joo. Joo. Paikkaan tänne alueen tästä näin. Tämmöttis hienosti. Noin. Meillä on tällainen hieno talon tynkä lähti tähän näin. Ai niin, hyvät katsojat. Unohdin sanoa siitä, että mä en ehkä kuvaa joka kertaa, niin sitä vaan kato, kun mä ajattelin, että mä tuun sit seuraavassa jaksossa, niin vaihtamaan. Joo. Alkaa pelottamaan. Noi, sanoisin nyt nämä. Voitais tehdä uuni. Paitsi että... Otetaan... No! No! Tää on nyt vain ensin turvallisuuden vuoksi meillä ovi. Kuulostaa siltä, että joku haluaisi pyrkiä meidän tähän hienoon taloon. Täältä päin. Noin. Tehtiin uuni. Ja uuniin sitten me poltetaan meille rautaa. Voitais puolittaa toi ja tehdä soihtuja. Soihdut on kans aika tarpeellisia. Ai niin, hei. Pistäkääs kommentteina sitten niin tätä, että mitä te haluatte seuraavalla kerralla. Joo, no nyt täällä on tämmönen pieni turvatalo, niin tää sitten voitte olla yön yli. Se oli siinä. Seuraavalla kerralla nähdään. Moro!